Mä oon vähän miettinyt, että mä voisin ehkä aloittaa vlogaamisen. Ja mä haluaisin sulta vähän vinkkejä, kun sä oot niin pro. Kiva, kun sä sanoit, että mä oon pro. Mutta siis, no jos sä mietit, että sä haluat vaan tilaajia, että mä haluan nyt olla tosi suosittu, mä haluan tilaajia, niin sit ei kannata oikeasti aloittaa ollenkaan. Sen huomaa niistä videoista, että teet niitä vaan sen takia, että sä saisit tilaajia. Eli jos mä annan sulle nyt jotain vinkkejä, niin yritä olla oma itsesi. Ja aina joka sen YouTube-ajan kommentteihin tulee huonoja kommentteja, niin kun siitä ei vaan niin kun pääse karkuun, niin kannattaa vaan niin kun yrittää olla niin kun huomaamatta niitä tai yrittää olla välittämättä niistä. Minkälaista materiaalia tai minkälaista sisältöä sinne nettiin ei kannata laittaa? No semmoista, missä niin kun näkyy liikaa esimerkiksi sitä, että missä sä asut. Ja sitten semmoista, niin kun, mä en ainakaan halua laittaa mitään tosi yksityisasioita. Niin en halua niitä laittaa sinne. No mitä mä tarviin, jos mä haluan alkaa vloggaan jonkun kameran? Periaatteessa et edes tarvi kameraa. Jos sulla on iPad tai puhelin, niin kyllähän niilläkin voi kuvata, koska kun mä tein videoita ihan ekaa kertaa, niin mä kuvasin vaan puhelimella ilman mitään erikoistavaroita. No tarviiks sä jotain lamppuja? No kyllä, jos esim. Nytten ulkon on tosi pimeetä, niin onhan lamput nyt aika hyvät niin kuin tähän, että voit kuvata illallakin videoita, mutta ethän sä periaatteessa oikeasti tarvii mitään muuta kuin vaikka puhelimen. No, minkälaisia kameroita sä itse käytät? Mulla oli aluksi semmoinen aloittelijalle suunnattu järjestelmäkamera, mutta sitten mä siirryin vähän parempaan, että siinä on kääntyvä näyttö ja kaikkea. Sitten mulla on myös semmoinen pieni vlogikamera, ja sen kanssa pystyy myös mennä veden alle ja vaikka laittaa kypärän kiinni. Se on cool. Hei, jag heter Berta och jag tänkte börja göra en vlogg. Och som hobbyn så jag spelar tvärflöjt och går på musikteori och spelar i orkester. Mut sitten kato, jos sä pidät tätä, niin sitten voit olla silleen niinku, että kun sä puhut niistä, niin sä voit olla silleen moi, bla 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 bla. Ja sit sä voit niinku vähän niinku tehdä jotain, niinku liikkuu vähän siinä videolla, niinku, että se on semmoista energistä tai silleen. Jos mä nyt aloittaisin YouTubettamisen, niin minkälaisista asioista mä voisin puhua mun videoissa? No kyllähän niin kuin, sä voit itse päättää sille, että haluatko sä puhua nyt sun kuulumisista vai haluatko sä puhua jostain aiheesta. Että se on periaatteessa sille itsestä kiinni, että minkälaisia haluaa, mutta ei ikin kannata puhua sellaisista aiheista, mitkä voi aiheuttaa tosi paljon riitaa tai että se on tosi semmoinen niin kuin, aihe, mikä aiheuttaa riitaa. Kuinka usein sä teet videoita YouTubeen? Monella on silleen, että se on niinku päättänyt, että tiistaisin ja torstaisin tulee videot. Mutta mulla on silleen, että mä teen fiiliksen pohjalta. Että mulla voi tulla 2 kertaa viikossa video, 4 kertaa viikossa video tai sitten 1 kerran viikossa video. Että en voi vastata silleen tuohon kysymykseen. Haluatko sä vielä tehdä jonkun oman hienon lopetuksen tähän videolle? Mikä olisi hyvä lopetus? Se on ihan hyvä silleen, että sä tekisit jotenkin silleen niin kuin moikka! Ja silleen iloisesti lopetat ne, että ei silleen moikka. Vaan teet silleen niinku moikka! Tai vaikka sanoo niinku, että kiva kun katsoit tämän videon ja se olisi moikka! Tai sanoo vaikka, että nähdään ensi videossa. Tack för att ni tittade videon, ses i nästa video, hejdå! Sustahan tulee hyvä YouTubettaja!